Hei sinä! Mä oon Juliana, Perga Glow-brändin rakentaja ja maahantuoja. Kiitos sinulle, että seuraat minun tiliä. Tällä videolla mä haluaisin kertoa, miksi mä käytän Perga Glowta ja minkälainen on tarina sen takana. Tää tarina sai alkunsa muutama vuosi sitten Latviassa matkustellessani. Ja mä törmäsin sellaiseen perheeseen, jotka ovat sukupolvelta olleet mehiläishoitajia. Ja ne olivat luoneet semmoisen aivan mahtavan, sellaisen erikoisen, innovatiivisen tuotteen. Eli Perga on mehiläisleipää, itsessään sellaisia rakeita, mutta he olivat tehneet niistä sellaisen pastillin. Mä oon aina ollut sellainen ihminen, joka on kiinnostunut luonnollisista asioista. Olen muun muassa ollut joogaopettajana. Minua on aina kiinnostunut hyvinvointi, olen matkustanut, olen ollut kiinnostunut ayurvedasta ja harvemmin haluan laittaa sisään mitään mikroaterioita ja limsoja ja tämän tyyppisiä. En ole sellainen, joka on rajoittanut oman ruokavalion pelkästään pergapastilleihin tai luonnontuotteisiin, ei todellakaan. Minusta nykyisin se, mitä on tapahtunut, se on maaperä on köyhtynyt, on tehotuotanto, on niin paljon teollistunut kaikki ruoat ja muut, että ne on ravinneköyhiä niin sanotusti. Mä en tykkää syödä itse kauheasti synteettisiä pillereitä ja valmisteita ja mä en tiedä, mitä niillä tapahtuu mun elimistössä. Ne voi kuormittaa myöskin maksaa ja muita elimiä. Myös elimistö ei välttämättä tunnista niitä kaikkia aineita, mitä me sinne laitetaan. Niin yksinkertaisesti sen takia mä oon ottanut käyttöön Pergan ja myös on innostunut niin paljon siitä innovatiivisesta tuotteesta, joka on Perga-pastillin muodossa, jonka on helppo aina ottaa mukaan epopsia. Niin mä haluan tukea mun terveyttä Pergalla. Se ei tarkoita sitä, että se korvaa kaikkea. Se sisältää useita lukuisia vitamiineja, ensyymejä, probiootteja, muitakin biologisesti aktiivisia aineita, omegoita, kaikki aminohapot, mutta verrattuna synteettisiin pillereihin kuitenkin nämä määrät eivät vastaa ihan ymmärrettävällä tavalla niitä määrää, jotka on keinotekoisesti valmistettuissa purkeissa. Eli ymmärräthän sen, mutta voin kertoa kokemuksesta, että ne todella toimii, ne imeytyy, elimistö tunnistaa ne aineet, ottaa ne heti käyttöön, hyödyntää niitä ja pikkuhiljaa me kasvatetaan meidän resilienssiä, meidän vastustuskykyä parempaan käyttämällä Pergaa, eli 2-3 pastillia päivässä on mahtava määrä ja semmoinen 3-4 kuukauden kuuri, niin sillä pikkuhiljaa rakennetaan elimistöä sisältäpäin, uudistetaan soluja, hiukset tuhentuu, iho paranee, kynnet vahvistuu, suoliston mikroflora uudistuu parempaan päin, kun sinne tulee näitä ensyymejä ja kaikkia näitä maitohappobakteereita, mitä me tarvitaan. Eli se ei korvaa terveellistä ruokavaliota, mutta se on todella hyvä lisä varmistamaan, jos sä oot vaikka syönyt vähän sellaisille niin ja näin jotain mikroaterioita päivässä, kiirehtinyt, syönyt pari sämpylää, niin nappaa pari pastillia ja sä varmistat sen, että sun elimistöt nauttii. Sun solut uudistuu, sun vastustuskyky kasvaa siitä huolimatta. Eli tämmöiset syyt minulla, tämmönen tarina minulla, mutta laita hän viestiä, jos asia kiinnostaa, niin kerron enemmän.